Mä olen Reima, tervetuloa Riihimäen tilat ja kehitykseen. Moikka, mä olen Marianne ja mä etsin tiloja mun yritykselle. Löytyisiköhän Riihimäeltä? Hieno juttu, hei. Kyllä varmasti löytyy. Meillä on täällä laaja valikoima erilaisia toimitiloja. Voisin esitellä sinulle nyt muutaman niistä. Okei, kerropas lisää. Joo, mielelläni. Meillähän on tässä nyt todella kivoja tiloja ympäri Riihimäkeä. Ja niissä on muutama todella helmi juuri sinulle. Ja kuten voit nähdä, meillä on myös uusi projekti työn alla. Voimme räätälöidä toimitilan täysin toiveiden mukaisesti, jos mikään valmiista vaihtoehdosta ei tunnu täydelliseltä. Vau, kuulostaapas hyvältä. Kyllä, ja me haluamme tarjota sinulle koko Riihimäen palvelut ja yhteistyöverkoston, joka löytyy täältä Business Parkista. Me teemme kaikkemme, jotta yrityksesi voi loistaa täällä Riihimäellä. Me haluamme auttaa sinua luomaan menestystarinasi ja tarjoamme sinulle VIP-kohtelun. Mahtavaa! Tämä on juuri se, mitä etsin.